HKL-johtokunnan puheenjohtaja. Nyt ollaan tässä Kampin Narinkkatorilla ja tässä näitä ranskalaisia kaupunkipyöriä muutama kappale on ja semmoisia tänne tai samantyyppisiä tänne Helsinkiin ensi kesänä pitäisi saada. Niin Otsokiväkäs, poletaanko ensi kesänä Helsingissä kaupunkipyöriä? Kyllä ne ollaan nyt saamassa ensi kesäksi. On tässä vielä tietysti monta mutkaa matkassa, mutta se näyttää täysin mahdolliselta, että ne saadaan ja sen eteen tehdään kovasti töitä. Tästä on todella vahva sitoumus nyt kaupungin puolella siihen, että tämä saadaan tehtyä. Ja kyllä mä uskon, että se myös tapahtuu. No, mitä ne mutkat siinä matkassa voivat olla? No, tähän kuuluu aika monta erilaista virastoa, jotka omasta näkökulmastaan ja intresseistään käsin katsovat tilannetta, kun mietitään liikennesuunnittelua, sitten mietitään kaupunkikuvaa, sitten mietitään kaupungin mainossijoitteluperiaatteita, sitten mietitään yleisesti rakennusperiaatteita, sieltä löytyy aina uusi, että vielä tämä asia pitää käydä läpi ja selvittää. Kun ongelma on, että kun ei ole ennen tehty kaupunkipyöriä, niin ei ole selvää, kenelle ne kuuluu, niin sitten siinä on, ketä kaikkia pitää konsultoida ja mitenkin. Ja tätä on nyt aika monta vuotta ihmetelty, mutta kyllä tässä alkaa viimeisetkin mutkat alkaa kohta olla selvitetty. No minne ne kaupunkipyörät sitten tänne ympäri kaupunkia tulevat ensi kesänä? Minne niitä polkupyöräasemia saadaan? Ensi kesänä tulee 52 ensimmäistä pyöräasemaa pitkin keskustaa, mutta myös Kallioon ja Töölöön ja pitkin koko eteläistä kantakaupunkia. Kauimmaiset on Kurvissa ja Oopperalla, eniten niitä rautatieaseman lähellä. Sitten seuraavan 3 vuoden aikana systeemiä laajennetaan niin, että lopulta on 150 asemaa ja 1500 pyörää. Ja silloin niitä on Pasilassa, Meilahdessa, Kumpulassa, Lauttasaaressa asti. Tämä on aika kattava verkosto. Mitä semmoinen polkupyöräverkosto antaa kaupunkilaisille? Mitä hyötyä siitä on? Tämähän on hirveän hyvä joukkoliikennettä täydentävä palvelu. Et ihmisille, jotka kulkee pyörällä, niin heille tämä ei ole merkittävää, koska heillä on oma pyörä. Mutta siihen, jos tulee vaikka junalla Pasilaan tai rautatieasemalle, voi siitä jatkaa pyörällä eteenpäin. Sellaisia matkoja, mitkä on kävellen vähän pitkiä, mutta joihin ei ehkä kuitenkaan viitsisi odottaa ratikkaa, että siitä tulee liian hidasta. Niin silloin pyörä on todella näppärä siihen. No ensi vaiheessa polkupyöräasemia käsittääkseni tulee 52 kappaletta ja näitä pyöriä 500, niin mikä se tämän toisen vaiheen laajuus sitten on? No, lopullinen laajuus, mihin nyt pyritään, on 1500 pyörää ja 150 pyöräasemaa. No, kaupunkipyörät ovat siis mainosrahoitteisia ja tässä on näiden, ketä nämä pyörät maksaa, eli tämä, ketä sen kilpailutuksen voitti, J.C. Deux-yritys, niin siinä on ollut eri virastojen kanssa vähän vääntöä siitä, että minne niitä mainoksia sopii pistää ja minne niitä ei sovi laittaa. Joo, tämä on yksi kysymys, jota on nimenomaan hyvin pitkällisesti keskusteltu. Nyt siitä alkaa olla aika selkeä käsitys, että pyöräasemilla, suurimmassa osassa pyöräasemista on mainoksia, aivan samalla tavalla kuin bussipysäkeissä on mainoksia. Siitä on joitakin poikkeuksia, esimerkiksi Mantan patsaan luona olevaan pyöräasemaan ei tule mainoksia. Sitten näiden lisäksi on jonkin verran muita mainospaikkoja, joista yleisten töiden lautakunta teki juuri tiistaina päätöksen, että siinäkin on ne periaatteet hyväksytty, miten ne sijoitellaan. Niin kyllä tämä on nyt tämä mainoskysymys alkaa olla pikkuhiljaa aika selvitetty. Tämä kaupunkipyöräily ei siis ihan ilmaista lystiä kuitenkaan ole, vaikka se ensimmäinen puoli tuntia käsittääkseni ilmaista onkin. Joo, tarkoitus on, että käyttäjille ensimmäinen puoli tuntia on ilmainen, sen saa matkakortilla käyttöön. Sitten jos haluaa pitää pyörää pidempään, sitten siitä pitää vähän maksaa. No entäpä jos turisti haluaa ottaa tällaisen cityfillarin alle ja polkaista paikasta A paikkaan B, niin miten se hänelle onnistuu? Luottokortilla voi myös maksaa. Tärkeää on, että tunnistetaan se käyttäjä, joka ottaa pyörän, niin että tiedetään, että se on sen ihmisen vastuulla siihen asti, että palauttaa sen. Tällä tavoin nämä toimii kaikki isot kaupunkipyöräjärjestelmät maailmalla. Että aina tiedetään, kenellä se pyörä on ja kuka on vastuussa. Ja lähes kaikissa ilkivaltaa on hyvin vähän. Niin tällä siis varmaan vältetään myös nämä aikaisempien kaupunkipyörien kohtaamat ongelmat tämän ilkivallan kanssa. Joo, se on syytä olettaa, että nyt kun ihmiset ottaa omalla vastuulla pyörän, niin sitten se tulee palautettua myös, eikä jää lojumaan jonnekin.